Tervetuloa tänne Emma Kaalan viralliseen ehdokashaastatteluun. Onnittelut tästä Emma-ehdokkuudesta. Miltäs nyt tuntuu? Tuntuu tosi mukavalta. Mikä on nyt se lämmäinen fiilis, mikä sulla on jäänyt mieleen tuosta viime vuodesta? No, viime vuosi oli tietysti aika hankala, että keikkoja oli aika vähän, mutta tämä nyt pelastaa tosi paljon, kun tuli tämä Emma-ehdokkuus. Onko ehkä tällaisessa lastenmusiikissa just ne live-esiintymiset se paras anti? No kyllä mun mielestä niin kuin se on, niin kuin, kyllähän sitten se niin kuin sellainen vuorovaikutustilanne, niin se on aina niin kuin hienoa että nähdä, että miten yleisö tässä tapauksessa niin kuin lapset, että miten ne niin kuin reagoi näihin lauluihin. Ja hyvää palautetta saatiin. No mikä on sulle sellainen paras palaute, mitä sinä olet tästä levystä saanut sitten? No mä oon saanut erilaisia videopätkiä. Ihmiset on niin nauhoitellut sitä niin, että mitä niillä kotona, kun lapsi tanssii tai liikkuu jammailee mukana. Niin mun mielestä sehän on niin kaikista aidointa palautetta, koska se on välitöntä. Ja se on mun mielestä ollut niin oikeastaan kaikista hienointa. Mikä on sun mielestä siinä musiikin teossa just nimenomaan parasta? No mä jotenkin koen niin musiikin tekemiseksi ja biisien tekemiseksi sellaisiksi leikkimiseksi. Että se on, niin kun on aikuinen, tuntuu, että sitä leikkimistä saa vähemmän ja vähemmän elämässään tehdä. Sitten kun tavallaan mennään niin kun studioon ja muuta, niin sitten se muuttuu enemmän semmoiseksi niin kun raaksi työksi. Mutta se, et jos sulla on ne oikeat henkilöt, jotka teet sitä musiikkia, niin se on aivan mahtavaa. Mikä on sun sellainen vahvuutesi musiikin tekijänä? No, tietysti haluaisin sanoa, että haluan tehdä hittejä, mutta kyllä mun mielestä semmoinen, mä tykkään melodisesta musiikista ja tällaista vahva vaikutte mulla joku Beatles. Mä tykkään niin kuin sitä, että mä oon saanut sellaisia vaikutteita, että mä haluan tehdä itse myöskin samalla tavalla. Se on monipuolista se on ja ne melodiat on tärkeitä. Emma täyttää tänä vuonna 35 vuotta, niin mitkä on sun sellaiset ensimmäiset Emma-muistot? Jos puhutaan vaan niin kuin Emma Kaalasta, niin ensimmäisenä tulee mieleen se patsas. Se on sieltä konkreettista. Jotenkin tärkeänä mä niin kuin näen ihan omani kohdalta ja kaikkien muidenkin kohdalta, jos ajatellaan historiaa tätä päivää, se, että sä saat niin kuin sen tunnustuksen musiikkialan ammattilaisilta, että sä olet Emma-ehdokas. Sehän mun mielestä aivan niin kuin mahtavan upea. Kiitos. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja vielä kerran oikein paljon tästä ehdokkuudesta. Kiitos oikein paljon teille. Kiitos, hei hei. Xamk, tunne huominen.